Heipä hei suomen kielen opiskelijat ja tervetuloa sanastovideoon. Tänään puhumme musiikista. Tässä videossa on paljon musiikkiaiheisia sanoja. Aloitetaan. Musiikki. Joskus se lyhennetään myös musa. Voidaan kysyä, mistä musiikista sä tykkäät? Mistä musiikista sä tykkäät? Minkälaisesta musiikista sä tykkäät? Minkälaisesta musiikista sä tykkäät? Mitä musaa sä kuuntelet? Mitä musaa sä kuuntelet? Seuraavaksi musiikin eri lajeja. Kevyt musiikki. Klassinen musiikki. Rockmusiikki. Rokki. Hip-hop. Hip-hoppi. Heavy rock tai metallimusiikki. Raskas musiikki. Rap. Räppi. Popmusiikki. Poppi. Kansanmusiikki. Iskelmämusiikki. Ymmärrätkö kaikki nämä sanat? Jos et, niin kysy kommenteissa. Sä voit myös kertoa, jos tästä listasta puuttuu joku musiikin laji. Mikä näistä on sun lempimusiikkia? Se olisi tosi kiinnostava kuulla. Seuraavaksi tavallisia sanoja ja niihin liittyviä lauseita. Voit kuunnella ja toistaa perässä. Esiintyä. Esitys. Ensiesitys. Esiintyjä. Hän esiintyi koulun kevätjuhlassa. Hän esiintyi koulun kevätjuhlassa. Esitys oli liikuttavan kaunis. Esitys oli liikuttavan kaunis. Se oli hänen oman sävellyksensä ensiesitys. Se oli hänen oman sävellyksensä ensiesitys. Soittaa. Soitto. Soitin. Soittaja. Hän kertoi soittaneensa kitaraa jo 15 vuotta. Hän kertoi soittaneensa kitaraa jo 15 vuotta. Jostain kaukaa kuului viulun soittoa. Jostain kaukaa kuului viulun soittoa. Osaatko soittaa jotakin soitinta? Osaatko soittaa jotakin soitinta? Joskus voit kuulla myös verbin rämpyttää. Rämpyttää. Sitä käytetään esimerkiksi silloin, kun joku soittaa kitaraa, ei ehkä niin huolellisesti. Hän rämpytti kitaraa. Laulaa. Laulu. Laulaja. Laulaa karaokea. He lauloivat kauniisti. He lauloivat kauniisti. Mikä sen laulun nimi olikaan? Sen, jossa lauletaan auringonlaskusta. Mikä sen laulun nimi olikaan? Sen, jossa lauletaan auringonlaskusta. Hän ei ole erityisen hyvä laulaja, mutta hän rakastaa laulaa karaokea. Hän ei ole erityisen hyvä laulaja, mutta hän rakastaa laulaa karaokea. Laulaa stemmoja. Stemma. Laulaa moniäänisesti.
Me laulettiin yhdessä stemmoja kertsiin. Me laulettiin yhdessä stemmoja kertsiin. Stemmojen laulaminen siis tarkoittaa sitä, että jokainen laulaja esittää eri melodiaa eli stemmaa. Ja kertsi on sama kuin kertosäe. Säestää. Säestys. Säestäjä. Laulajaa säesti tunnettu pianisti. Laulajaa säesti tunnettu pianisti. Pianotunneilla opeteltiin vapaata säestystä. Pianotunneilla opeteltiin vapaata säestystä. Säestäjällä oli pitkä kokemus. Säestäjällä oli pitkä kokemus. Kuunnella. Kuuntelu. Kuunteleminen. Hän kuuntelee musiikkia päivittäin. Hän kuuntelee musiikkia päivittäin. Musiikin kuunteleminen rentouttaa häntä. Musiikin kuunteleminen rentouttaa häntä. Hyräillä. Hyräily. Hän hyräili ennen kuin aloitti laulamisen. Hän hyräili ennen kuin aloitti laulamisen. Äitini hyräily kuului keittiöstä. Äitini hyräily kuului keittiöstä. Seuraavaksi katsotaan sanoja, jotka liittyvät musiikin tekemiseen. Säveltää. Sävellys. Säveltäjä. Kuka sävelsi Finlandiaan? Kuka sävelsi Finlandiaan? Mikä on Suomen kuuluisin sävellys? Mikä on Suomen kuuluisin sävellys? Kuka mahtaa olla Suomen tunnetuin säveltäjä? Kuka mahtaa olla Suomen tunnetuin säveltäjä? Sanoittaa. Sanoitus. Sanat. Lyriikka. Sanoittaja. Hän sanoitti koko albumin itse. Hän sanoitti koko albumin itse. Tämän kappaleen sanoitus on todella koskettava. Tämän kappaleen sanoitus on todella koskettava. Tämän kappaleen sanat ovat todella koskettavat. Tämän kappaleen sanat ovat todella koskettavat. Hän paljasti taustan laulun lyriikoista. Hän paljasti taustan laulun lyriikoista. Hän on pitkän linjan sanoittaja. Hän on pitkän linjan sanoittaja. Sovittaa, sovitus, sovittaminen, sovittaja. Sovittaminen tarkoittaa sitä, että kappaleesta tehdään versio tietylle soittajalle tai kokoonpanolle. Alkuperäinen kappale oli vain pianolle, mutta se sovitettiin jousiorkesterille. Alkuperäinen kappale oli vain pianolle, mutta se sovitettiin jousiorkesterille.
Sovittaminen on tärkeä osa biisintekoa, mutta kappaleen voi myös uudelleen sovittaa. Sovittaminen on tärkeä osa biisintekoa, mutta kappaleen voi myös uudelleen sovittaa. Bändi halusi juuri minut biisiensä sovittajaksi. Bändi halusi juuri minut biisiensä sovittajaksi. Miksata. Miksaus. Miksaaminen. Miksaaja. Ja miksata tarkoittaa eri ääniraitojen säätämistä ja yhdistämistä. Meidän tavoitteena on äänittää ja miksata biisit ensi viikolla. Meidän tavoitteena on äänittää ja miksata biisit ensi viikolla. Miksaus on keskeinen osa musiikin tuotantoprosessia. Miksaus on keskeinen osa musiikin tuotantoprosessia. Ystäväni on erittäin tunnettu miksaaja. Ystäväni on erittäin tunnettu miksaaja. Ja seuraavaksi sanoja sanalle laulu. Laulu, biisi, kappale, hitti, korvamato. Korvamato on hieman erilainen kuin nämä muut sanat. Sillä tarkoitetaan laulua tai melodiaa, musiikkia, joka jää soimaan sun korviin tai sun mieleen. Ja se ei ole aina niin kiva asia. Sillä joskus korvamadosta voi olla vaikea päästä eroon. Sitten sanoja bändille. Bändi, yhtye, kokoonpano. Orkesteri. Tässä kuvassa näet orkesterin, jota johtaa kapellimestari. Musiikin esittämisessä voi olla erilaisia kokoonpanoja. Jos joku esiintyy yksin, hän on solisti. Lisäksi voi olla duo, trio, kvartetti, kvintetti, sekstetti. Kuorossa on paljon laulajia. Kuoroa johtaa kuoron johtaja. Kuorot voivat olla esimerkiksi mieskuoroja, naiskuoroja, sekakuoroja, nuorisokuoroja tai lapsikuoroja. Seuraavaksi mennään keikalle tai konserttiin. Katsotaan ensin muutamia avainsanoja ja luetaan sen jälkeen lyhyt teksti. Keikka, esiintymislava, lava, yleisö, paikka, kenttä. Oltiin eilen ihan sairaan hyvällä keikalla. Me mentiin ajoissa, että saatiin hyvät paikat kentältä, ihan läheltä lavaa. Yleisö oli ihan fiiliksissä. Kaikki lauloi messissä. Välillä tuli vähän tungosta, mutta muuten tunnelma oli ihan huippu. En muista milloin olen viimeksi ollut noin hyvillä paikoilla keikalla. Ymmärrätkö kaiken tästä tekstistä? Voit kysyä kommenteissa. Ja sitten tehdään sama juttu eri sanoilla. Katsotaan muutama avainsana ja luetaan sen jälkeen lyhyt teksti. Konsertti, konserttisali, permanto, kapellimestari, orkesteri, solisti. Käytiin klassisen musiikin konsertissa viime viikolla. Se oli Sibelius-talossa. Tosi hieno konserttisali.
Me saatiin paikat permannolta, ihan edestä. Kapellimestari johti orkesteria upeasti. Solisti oli viulisti, joka oli ihan mielettömän taitava. Oli kyllä hieno kokemus. Ymmärrätkö kaiken? Voit kysyä kommenteissa. Seuraavaksi sana kiertue. Esiintyjät, artisti tai bändi voivat lähteä kiertueelle. Kiertue. Silloin he käyvät esiintymässä eri paikoissa. Kiertue voi kestää kauan, joskus vuodenkin. Katsotaan ihan pikaisesti, minkä nimisiä festareita Suomessa on. Ruisrock, Provinssirock, Porijats, Tuska, Flow ja tietysti paljon muita. Oletko sä käynyt Suomessa festareilla? Sitten on myös musiikkijuhlia. Esimerkiksi Savonlinnan oopperajuhlat, Kaustisen kansanmusiikkijuhlat, Seinäjoen tangomarkkinat, Helsingin juhlaviikot ja paljon muita. Ootko käynyt Suomessa musiikkijuhlilla? Jos sä tykkäät katsoa musiikkiohjelmia, niin listaan tähän muutamia suomenkielisiä musiikkiohjelmia. Voice of Finland, Elämäni biisi, Laulu rakkaudelle, Euroviisut, Levyraati, Masked Singer Suomi. Ja tuo pienempi teksti ruudulla kertoo, miltä kanavalta voit katsoa näitä ohjelmia. Ainakin nyt tämän videon äänittämisen hetkellä nämä kaikki voi katsoa ilmaiseksi. Elämäni biisi ja Laulu rakkaudelle -ohjelmissa kuulet myös paljon ihmisten tarinoita. Eli niistä voi olla paljonkin apua suomen kielen opiskelussa. Palataan sitten tämän videon ensimmäiseen kysymykseen, eli mistä musiikista sä tykkäät? Ja mua tietysti suomen kielen opettajana kiinnostaa kovasti tietää, opitko uusia sanoja tässä videossa. Jos musiikin käyttö suomen kielen oppimisessa kiinnostaa, niin kuuntele FinTutor Minnan podcastin 2. osa. Linkitän sen tähän. Kiitos, että katsoit. Nähdään taas pian.